täällä sitä vietetään. Voi helvetti. Onko sitä koplaa näkynyt? Niillä on jotain kebaa ja kebukkia täällä. Grillikauden avaaja 2011. Koplaa irti. Voi helvetti. Asianmukaisella varustuksella liikenteeseen. Sitten. Kyllä. Ukko-Pekkakin on vielä avaamatta. Onko toisen? Onko toisen? Tää olisi 4 Ukko-Pekka. Herran Jumala. Kyllä. Näin sitä grillikautta. Kyllä. Maisema on vähän tuossa. Kolaka vaan. Parasta ikinä. Nyt kun on. Parasta ennen. Niin, aivan. Kyllä. Siinä se käryä. Voiko parempaa sunnuntaita kaivata? Onko olemassa? Oisko olla? Sillä lailla. Nyt se kamera. Sillä lailla. Maistuuko ne? Onko ne ihan mustia? Oh. Hyvä.